Tervetuloa seuraamaan meikäläisen uutta YouTube-videota. Tänään mennään puimaan Oripäähän kauraa. Ja tänään olisi tarkoitus rykästä semmonen 100 tonnia lavoille ja lykätä ne Runosmäkeen ja sitten tohon naapurin kuivuriin. Jotta me saadaan nyt puitua mahdollisimman paljon, koska syksy on jo niin pitkälle, toi iltakaste tulee jo ennen 8. Ja meillä on niin myöhäiset kylmät, että ei olla päästy aikaisempaa aloittamaan. Me ollaan taas viimeisiä tässäkin hommassa. Ainakin tuntuu siltä, mutta ei se mitään. Onneksi on laitteet kunnossa niin sanotusti. Tervetuloa seuraamaan tätä videota ja nauttikaa. Meillä on nykyään Turun Runosmäki Hirsikatu 3 hankkia viljavastaanottoa ja sä voit sinne tulla kippaamaan kuormassa siten, että soitat hankkijalle ja myyt sun viljas ja sovit tuore viljakipinen taikka kuiva viljakipinen, ei sen väliä. Ja näin sä säästyt sitten siltä, jos oma kuivuri ei vedä, niin saat tuotua tuoreena viljan kippaukseen ja myytyä sen samalla eteenpäin hankkijalle. Se on niinkin kätevää. Jossain vaiheessa voidaan tehdä esittelyvideo tuolta Runosmäen kuivurilta ja Mynämäen kuivurilta, mutta se on vähän semmonen spesiaali juttu. Alkaa tiliseurantaa jo tässä vaiheessa, jos kiinnostaa tämmönen kyseinen videomateriaali. Alaprojektista olisi tarkoitus tehdä vähän pidempiä vlogeja teille ja niin poispäin. Ja vähän tästä maataloudesta, että miten tää toimii ja hakkuuhommista. Elikkäs päästä vähän niin sanotusti vähän vielä syvemmällä, miten tuolla TikTokissa meikäläinen on tehnyt videoita. Ei siinä. Me ollaan kohta Oripäässä ja päästään puimaan naksuttamaan heti kun Jarno saa Orissaarista tuotua rekkayhdistelmän pellon viereen, niin sillä lailla. Ja Veikon täytyy vielä viedä Eesisulla pari kuormaa viljaa vielä Runosmäkeen, tai mä en tiedä viekö se tohon kuivuriin. Sen näkee sitten, ei siinä. Siellä on nyt hankkija huoltomies tekemässä vähän operaatioita tuohon meidän laasiin, takujuttuja. Polttoainepyttykin on kyydissä, niin päästään tankille. Tää on ärsyttävä. Ja sieltä on liimat pettänyt. No, ei voi mitään. $12 millivolttia. Koko ajan valvaa. Joo. Eikö mitään tapahdu? Ei. Ei tapahdu. Ei. Aha. Nothing. Pysy vaan 12 eikä mitään tapahdu. Vai se siinä vaan hitsaa. No, tehdään tällainen testi. Mä pistän sen kiinni, tuon univaali ja renkutan ton kanssa nyt kun tota on löystetty. Ton kuuluu periaatteessa olla linjassa. Joo. No testataan pois. Joo, toisia. Okei. Ollut jotain pientä hämminkiä tässä puimurissa. On ollut. 2 vuotta vasta. No, silloin pärjätty. Kyllä se kuntoon tulee. Mulla on kova luotto Aimosuun. Ja hankki. Kyllä. Palvelu pelaa. Kello on nyt vähän päälle. No, kello on nyt 10 ja pitäisi puimaan päästä. Täällä on hyvä tuulinen keli. On kuivaa. Kaste on hyvin lähtenyt tän tuulen ansiosta. Jarno tulee sieltä rekka-auton kanssa hetken kuluttua. Kyllä, saadaan tää puimuri tästä kuntoon ja liikkeelle. Tankataan äärimmille. Tämmönen takunalainen vika. Se herjaa kerrospaksun sankuriin. Se on todennäköisesti kolakuljettimen toi kolakuljetin kun nousee ja laskee massa mukaan mitä sieltä kulkee. Niin se on uudessa saakka herjannut. Nyt hankki asiantuntija Aimoon paikalle ja koittaa saada siihen vähän tolkkua. Ei
ei se niinku puintiin mitään haittaa, mutta täytyy saada tommoista takunalaiset viat kuntoon. Paljon massaa sit puimuri, jossa säädellä. Tänne meni tätä aarepuuta näköjään. Aika huikea määrä. Missä kortti? Tässä. Jos pitäisi tämmösen tuulen iltaan asti, niin kosteuskin voisi tulla vähän myöhempään. Tänään tehdään. Tänään tehdään Olisiko 200 tonnia kauraa? Aika lähellä. Narkulkaannolla. Kannupuoliksi. Tommonen hyllystaani. Remmi siihen ja purkki alle, niin auto menee hienosti, kato. Eikä muuta maksa paljon. Ei. Sen verran joutuu ostamaan yhden kannun aarenpuuta, että niin tuolta kaupasta kovaa hintaa, että on systeemi rakennettu. Haetaan näihin pestyihin roodeokannuihin, niin haetaan aarenpuuta suoraan nestetrakilta. Se on aika paljon halvempaa jossain rautalla. Tuleeko aivan puimuri kuntoon? Hyvä. Mulla on kova luotto, Hyvin tulee tavaraa. Mitäs se näyttää? 4 tonnia vai? 4900, 5 tonnia. Tää tulee 5 tonnia läpi. Ei huono. On hyvä kaura, Näitä lisää. Nyt on nuppi täynnä, täytyy lähteä kuskaamaan sitä. Jarno ei ole vielä tullut toisella kuorma-autolla lähellä kuivuri, niin tänään saatais mahdollisimman paljon pyttyyn puitua, se olisi tavoite. Tää on kuitenkin kohtuu kuivaa ykkiöllä. Pudotetaan pöytä pois, niin saa hankkia huoltomies taas vähän säätää kuivuria, niin sillä lailla. Tätä puimaan pystyy, mutta erittäin mainen kun se vikakoodi hyppää tuohon jokaisella hetkellä, niin vähän haastaa ja päistää, mutta ei mitään. Vielä kansi kiinni. Näin. Ulosotto pois ja menoksi. Hankkia huoltomies vähän katsomaan, että saadaanko puimuri toimimaan. Nää on näitä vauvavikoja. Sen kun saa kuntoon, niin homma rokkaa. Meillä on tää lava nyt täynnä ja käydään tuohon lähikuivurille tuttavalla kippaamaan sen. Saadaan tätä viljaa pois pellolta kovalla tahdilla. Nyt vielä käydä kattoo sen lavaluvatkin varmuuden vuoksi. Mulla on jotenkin semmonen... Check. On lavaluvat kiinni. Homma rokkaa. Päästään liikenteeseen. Kyllä tosiaan tänään olisi tavoite, jos 200 tonnia saisi puitua, niin se olisi kova setti. Viljakuorma kipaattu tuohon viereiselle kuivurille. Sit vaan pellolla puiden naksuttamaan, saadaan viljat pois tänään pellosta. Kun huomen tulee vettä ja ylihuomen tulee vettä ja taitaa koko viikko tulla vettä, jos sääennusteet pitää paikkaansa. Ota niin kuin sykkii vaan tää päivä himmaan perhana asti. Sit ylihuomen meikäläinen lähtee murskaamaan ja niin poispäin. Täytyy lähteä Klaasille koskelle. Jos tää video onnistuu, niin mä luulen, että mä teen siitäkin setistä videon teille, jos te haluatte lisää ja sillä lailla. Se Scania vaan niin maahienosta kulkee perhana. On se hieno. Tääkin vaan uutuuttaan natisee välillä, mutta on tää hieno vähi. Täällä on hienot pöydät ja V8-kyltit ja vähän on sekainen. Näyttää siltä, että täällä olisi joku asunut, mutta ei nyt sen tässä. Näin. Sitten vielä ulosotto päälle ja kansi auki. Näin. Otas vielä ikkuna kiinni, ei tuppe lyöhytti. Okei jätkät. Okei. Tää kasvusto yllätti. On magia kaura.
Herra jestas. Herra jestas. Jarno tykkää. 7300, 7500. Meillä on ministeriverhotkin täällä vehkeessä. Ettei köyhät näe sisään näin. No niin, jes. Ai. Okei, Ville. Joo, ei kai siinä. Meillä on säiliäkin kohta täynnä ja ei olla päästy edes peltoa päästä päähän. Tilainen mankeli paukuttaa yli 5-6 tonnia välillä ja tuolla paukuttaa 7 kohta. Ei pöhlömpää. 6,5-7 lykkää välillä ja 31-35 tonnia tunnissa riippuu ajonopeudesta tulee. Tappiotkaan ei oo juuri mitään. Seulostotappiot ihan minimissä ja silleen. Rajaisia on paljon, mutta se ei menoa haittaa. Tästä tavaraa tulloo säiliöön. Veikko odottaa jo tuolla päässä, että päästään tyhjentämään, kun ei tätä pääse edes niinku päästä päähän. Mitä säiliö on tänne, nyt on jo puolella säiliö ja mä pääsen, tuolta tulee vähän matkaa tänne päin ja sillä lailla. Juu. Tulee ihan tolkuttomasti tavaraa, ei siitä pääse mihinkään. Ei sitä pääse mihinkään, juu nääs. Kyllä. Rock'n'roll. Täällä on tämmönen pieni jurpakko, tää matikka päällä. Noin. Tää vähän fiilis, tänään tulee 200 tonnia kuitua, jollei enemmän. Meinaa, mites me ollaan nyt tähän? Ei tässä oo paljon edes vielä. Ei tässä oo vielä paljon edes pehnattu. 360. 50 tonnia kuitui ihan just kova. No niin, sieltä tuli Jarnokin jo. Vielä kun sais G-läisen tänne ajoon, niin ois kova setti, Täytyy soittaa Kosken autokeskukselle, joko se ois valmis moottorivaihdosta. Ois 3 kuorma-autoa, niin ois nättiä painella. Asin renkailla. Juu, ei tosiaan näy. Paljon näy, mutta tasan ne on. Siellä ne on. No mitä mieltä itse isäntä kasvustosta? Kyllä nyt on viimeisen päällä. Tämmöstä kun olis kaikki. Olis ainakin ajaamista. Viljan hinta on kyllä niin huono, että onneksi on kiinnitetty vähän etukäteen, niin saadaan edes vähän parempaan kuin päivähinta. Se on just näin. Mä lähden viemään viljakuormaa. No lähde sä viemään. Tosi. Tänään ollaan jo 70 tonnia ihan justiinsa puitu. Kello on nyt
onko se 14 jo? Ei varmaan no. 13.44 ja niin poispäin. Kyllä mulla on kova luotto, että se 200 tonnia menee rikkeen. Sormet ristiin ja sillä lailla. Kyllä. Ei mitään. Jatketaan touhuu meinaan. On touhu. Täytyy välillä mennä syömään. Otetaan vähän huikopalaa, niin ei tuu nälkä Jarno puita sen hetken aikaa. Se on semmoista. Isompi pala tästä puita. Aika hyvin. Yli 100 tonnia tulee tästä koko aukialta. On perhana, toi kasvusto on ihan tolkulla. Täällä vähän tuulee. Tavaraa tulee. Ei pääse mihinkään. On ihan hyvä setti, Ei voi haukkua. On komiaa suorakylmästä. Siitä menee propsit Tumen kylvykoneelle, se onnistuu niitten kanssa oikein hyvin tää suorakylvö. 100 tonnia puitu pyyhkästi tänään. Nättiä. Tää on tyhjennyspart 500 ainakin. Ei oo vieläkään lähtenyt. Huomenna huoltomies tulee katsomaan homman kuntoon. Tällainen aukia tää tällä kertaa. Se tuli valmiiksi ja kello on nyt jotain vähän päällä 3. Kyllä. Jopa vois sanoa, että on asuttu. Sillä lailla. Veikko lähtee ton kanssa tonne seuraavaan peloon. Joo, että semmoista. Komiasti toi tietosa kaura keskellä. Saakeli vieköön. Nätti polku. On täälläkin hyvää kauraa, vaikka tää on vähän tommosia vesikohtia. Keskimäärin ihan ok. Rupee tääkin pelto olla jo ihan hyvällä mallilla. Siinä on sato 436. 436 tonnia. Nättiä suoraa ajouraa. On hei hienoa. Nyt teki tohon väliin ajettu tommonen raita, niin tosta kun mä painan automaattiohjauksen päälle, niin tästä se vetää hienosti tohon raitaan kiinni. On hei makee, eiks ookin? Ja sieltä niin lyödään kruisepilotti päältä ja se onkin tossa jo, niin se ottaa 6 kilometriä tunnissa tosta noin ja menee niin hienosti. Mä oon puinut tätä peltoa tämmöttiin vähän poikittain, niin saa pitkää vetoa, se ei haittaa. Tulee helkkari hyvä ja kätevä ajoura. Mulla on semmonen tapa, että jos on tämmönen epämallinen lohko, mikä on 4 laitaan saapas, niin saa paineltua. Jarno meni kaatelemaan tonne puskaita, että mä pääsen sitten puimurin kanssa yli rumpoputken, niin ei tarvitse pöytäkärryä pelittää, kun ei tuolla ole maantietä tai mitään muutakaan vastaavaa. Se on semmonen, katsotaan tuolta kamerasta. Sieltä tulee silppurista nätistä tavaraa ja viljan laatu on hyvä. Quality Crime kamera kattelee, että onko siellä roskia seassa ja siellä se havaitsi rikkinä hyvä siellä oljen pätkili sieltä hyvin. Koko ajan se tekee analyysiä ja sitten se antaa optimointiehdotuksia, että miten me säädettäisiin tätä puimuria. Esimerkiksi Crime Quality kamera on havainnut erittäin vähän rikkoutuneita jyviä, jos suurempi määrä rikkoutuneita jyviä sallitaan, puintitehoa voidaan lisätä, eli että saataisiin puintitehoa lisättyä. Painetaan tosta vaikka kyllä, luotetaan tähän
ei me haluta kyllä vaihtaa oppikuisin strategiaa, niin se on sillä hyvä. Se on sillä hyvä. Näin. Ja kauraa tulee niin maahassusti. Perukas vähän. Oi vittu. Otetaan vähän kesken. Menee aloitettu ja 150 tonnia puitu. Mielipide. Tänään puidaan 250 tonnia. Selvä! Se on sit varmaan just niin. Jos isäntä sanoo, että 250 tonnia puidaan, niin sit varmaan puidaan 250 tonnia. Ala ei lopu kesken, eikä kaura. Joo, se on semmoista. Muistutetaan kaikkia, olemme puineet tänään 10 asti. Edelleen mittari syötetään 5 tonnia hehtaarilta heti kun se pääsee kehräämään, koska päästiin alkuun. Hetki pieni. Ystävät, rakkaat, hyvät. 3069. Siitä se lähtee kapumaan 5 tonnia 35 tonnin tunnissa. Mutta ei kai siinä. Kyllä. Siinä niin. Lähdetään syöttämään. Ei se mitään valittelee tota perkeleen porrasanturiin. Noin. Töre ulos ja tyhjentämään taas vaihteeksi. En tässä kun tänään muutaman kerran tyhjennetty. Se nätti kaanimo. Kyllä se tuli niin täyteen kuin voi vaan olla. Säilyy 30% tavaraa. Ei siinä Veikko lähtee kipillä. Kävi hakee tuossa Omerolta toi eilisen lava. Se jäi sinne varalava niin sanotusti. Kyllä. Kello tulee jo pikkuhiljaa 20. Ei se meitä haittaa vielä. Ei oo kaste vielä yllättänyt. Ei kun 18.46. Kello tulee 19. Pahoittelen, mulla on eri aikataulussa nämä näytöt tässä. Tosiaan edelleen paukuttelua 6 tonnia. On niinku maailman paras kaura meille ainakin. Että jos jotkut saa enemmän, niin se on sitten just näin. Ja tää tulee valmiiksi nyt tää takalohko. Tää mettän syrjä. Kylmä. Emmeli ruppee perävaunuun kato täyttämään. Niin siinä tulee vähän taukoa sit. Sit näkee, sit saatais kaikki mahtumaan johonkin. Meillä on vetiin hyvä. Hieno taikatemppu tähän. Part en muista. Iltakasteus ei tuu, kun sen verran tuulinen keli, niin tää auttaa meitä ihan hervottomasti, niin saadaan mahdollisimman paljon sateitten alta pois. Se on kyllä kätevä toi taitettava torvenpää, tuossa saa niinku hyvin tehty kuormia. Tulee tasainen ja siisti kuormaton.
käännettävä torvenpään kanssa. Kohta pauppaa 5 tonnia mittainen. Se on vähän heikko. Joo. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. On kuivaa kun pelisee vielä. Mennäs kahville sit välillä. Heitetään kahvit pellolle. Mitä se kello on? Kello on 22.02 ja kosteus 14,4. Ei paha, ei paha. Normaalisti tulee 8 aikaa, mutta ei, nyt ei vaan tuu kosteutta. Aika jännä jutska. Se on varmaan tää tuuli, mikä tekee aina se ennen sadetta on kuiva keli. Se on toisaalta ihan hyvä juttu, mutta toisaalta huono juttu, että sateet tulee. Rekan kärrykin täyteen ja sillä lailla. Täytyy toi Jarnolla vaan vielä puida tosta, niin se voi tuohon lähikuivuriin viedä. Pikkuhiljaa olemaan tämän päivän prokkis valmis. Ei oo paljon tätä palaa enää jäljellä. Ja ollaan lähellä 500 000 kiloa ja se tekisi niinku 200 tonnia päivää. No joo, se 250 tonnia oli tavoite, mutta ihan siihen ei päästy. Aika vaatimaton. No, en pidä juuri minään. Silti ihan hyvä setti. Kyllä se nyt täytyy jokaisen maatilan 200 tonnia päivään puida, ei se muuten kannata se homma. On 12 ja edelleen pelisee ihan saakelisti ja kosteus on 12. Ei huono. Enää pieni siinä. Ihan just valmis. Ippanappa mahtuu lavalle. Kyllä. Verras laistoa on jäljellä ja 499,28 tonnia ja mahtaakohan mennä 500 tonnia rikki, ne tiennetään. Ja tää on niinku viimeinen pelto tältä päivältä. 29. Nyt vaan toivotaan, että vikadesimaali tulee ton 499 yli. Ei vaiskaan. Okei, no kyllä tää nyt lasketaan. Vedetään tästä näin. Tämmönen smuipa. No, ei se mitään. Saatana. Eikö sitä koneessa? Oi perse. Säiliössä vielä tavaraa ja emme saada mihinkään mahtua sitä loppuun. Eikä me saada kansiakaan kiinni. Ouch. Vai mahtuu? Nätti kuutamo ja sisu on täynnä tavaraa. Semmonen 200 tonnia puitiin tänään. Kiitos kun katsoit videon ja laita kanava seuraukseen, jos tällainen sisältö kiinnostaa. Ja laittakaa kommentteihin mitä tykkäsitte ja millaisia videoita lisää. Kiitos! Ja sit kotiin. Kello on nyt 12.00 ihan justiinsa kohta ja 200 tonnia puitu ja
Kaikki kuskattu. 205 tonnia. No 205 tonnia. Kuskattu kuivuri ihan justiinsa, paitsi rekka-autoyhdistelmä, mikä menee sitten Runousmäkeen. No ja nyt nuppikuorma. Niin. Kova päivä, kova päivä. Peruspäivä.